Eli me ollaan Vastamäen perhe Forssasta. Meillä on 5 lasta, joista yksi on meidän Joe-poika, jonka ansiosta me päästään kaikille tämmöisille kivoille kursseille. Ja Joe on 9-vuotias ja Joella on vaikeasteinen kehitysvamma. Joe puhuu muutaman sanan. Ja lisäksi käyttää tukiviittomia, jotka on sellaisia hyvin epämääräisiä Joen motoriikan takia. Ja nyt kuvien käyttöön sitten ollaan otettu lisää mukaan. Ja siis me otettiin kuvat käyttöön nyt ensiksi ruokailutilanteessa sen takia, kun oli niin ärsyttävä, kun se kaiveli koko ajan kaikkia kaappeja ja yritti kertoa mitä hän haluaa, mutta kun ei ollut mitään keinoja, niin sit se oli sitä yhtä kaapin kaivamista, niin ajateltiin, että lähdetään kokeilemaan niitä kuvien käyttöä siinä ruokailutilanteessa. Ja sitten kun ne semmoiset symbolikuvat ei kertonut hänelle mitään, niin sitten me päätettiin ottaa niinku valokuvia niistä meidän kaapissa olevista tavaroista. Ja sitten sitä kautta lähtee, niin kuin, että siihen tarratauluun laitettiin niitä kuvia, mitä oli sillä hetkellä niin kuin ruokailussa tarjolla. Esimerkiksi aamupallalla oli rahkaa ja muroja ja hapankorppua ja ruisleipää ja halusiko hän ottaa juustoa leivän päälle vai ei. Ja sitten se oli niin ihana, että kun hän oli siitä taulusta valinnut, että hän nyt vaikka ottaa sitä leipää, hän ottaa päälle juustoa, niin sitten hän antoi taulun seuraavalle sisarukselle, että voit sinäkin nyt tästä valita sitten, mitä sinä haluat. Mä luulen, että tämä kurssi on ehkä saanut lapset ymmärtämään, kuinka tärkeää on ymmärtää Joe. Että he on saanut kokemuksen kokeilla, kun ei juu-sanalla, miten sä pystyt kommunikoimaan. Ja kuinka vaikeaa on kommunikoida, jos ottaisi vain sen määrän käyttöön, mitä Joella on sanoja ja viittomia. Niin ehkä semmoinen avaus, silmien avaus, että lähtee sitten itsekin sitä niin kuin yrittää niin kuin paremmin ymmärtää. Varmaan tosi suuri merkitys. Mm, kyllä se ainakin tuntuu siltä, että on kyllä niin kuin maailma avartunut vähän sille, kun se on pääsee itse valittamaan sitä. Että ei aina tarvitse syödä sitä rahkaa tai aina sitä samaa leipää, että siinä on niin kuin vaihtoehtoja sitten. Ja myöskin se, että ruoallahan voi lärätä. Hänhän voi nyt päättää, että hän ei syökään tätä, vaan hän ottaakin jotain muuta. Että semmoinen vapaus valita asioita. Varmasti suuri merkitys. Niin, että ruokailutilanteessa varmaan edelleen käytetään näitä kuvia, mutta että sitten tätä voidaan niin kuin jalostaa vähän pidemmälle, että voisi niin kuin, meillä on tulossa semmoinen GoTalk-ohjelma tabletille, niin sitten voi käyttää sitä vähän monipuolisemminkin tätä kuvaa. Just esimerkiksi Joe voi koulussa tai kotona kertoa erilaisista retkistä sen tabletin avulla, kun hänelle ei ole sanoja siihen. Niin. Sitten kun siihen tablettiin otetaan kuvia, niin sitten se voi muille, vaikka isälle kertoa työpäivän jälkeen, että tämmöinen päivä hänellä on ollut. Annetaan hänelle sanoja.